Kruunuhaan kaupungin osa eli Krunikka sai nimensä 1700-luvulla nykyisen Rauhankadun tienoilla sijainneesta Ruotsin kruunutykistön hevosten laiduntamasta. Kruunuhaka on arvokkaiden instituutioiden aluetta, jossa sijaitsevat muun muassa presidentinlinna, tuomiokirkko, valtioneuvoston linna, ritarihuone, Suomen Pankki ja monet yliopiston laitokset. Keskeinen osa kaupungin osasta on rakennettu empiirityöllä. Pohjoisrannassa sijaitseva Halkolaituri oli aikanaan puutavaran tuomisala. Tänä päivänä laituri on vanhojen puualusten kohdista. Pohjoisranta 12 on talo, jonka rakennutti senaattori Otto Donner vuonna 1899. Se tunnetaan edelleen Donnerin talona ja se edustaa, kuten Pohjoisrannan muut talot 1800-luvun lopulta, uusrenessanssin